Kun lähetät yritystililtä asiakirjoja, tallentuvat ne automaattisesti asiakirjat-osioon. Täältä näet helposti kaikki yrityksen asiakirjat ja voit seurata kutsujen tiloja. Kun lähetät kutsuja, voit määrittää jokaiselle asiakirjalle oman asiakirjatyypin, joka toimii käytännössä kansiona. Siirrytään seuraavaksi asiakirjanäkymään. Voit lisätä sopimuksen taakse myös erilaisia lisätietoja, jotka auttavat sopimusten hallinnassa. Voit lisätä esimerkiksi avainsanoja, jos haluat niputtaa samaan kategoriaan kuuluvia sopimuksia helposti yhteen. Esimerkiksi voit lisätä avainsanaksi projektitunnuksen. Mikäli kyseessä on määräaikainen sopimus, voit lisätä sopimukselle myös päättymispäivän. Voit lisätä sopimukselle myös liitteitä, mikäli haluat laittaa esimerkiksi tarjouksen sopimuksen taakse lisätietoihin. Liitteet eivät koskaan näy allekirjoittajille, ne näkyvät ainoastaan yritystilikäyttäjille. Asiakirjatyypit ovat myös loistava tapa hallinnoida yrityksen käyttöoikeuksia. Voit määrittää yritystilille erilaisia käyttäjäryhmiä, joille voidaan antaa oikeudet yhteen tai useampaan asiakirjatyyppiin. Näin varmistut siitä, että oikeat henkilöt näkevät aina oikeat dokumentit, mikä takaa myös tietoturvan asiakirjoillesi.